Missä vitussa se on se jätkä? Niinku ihan käsittämätöntä miten se katoo yhtäkkiä tollain. Mennään kattoo mitä sillä oli. Mä tarvitsen bloodbackia, anna mulle bloodbackin vielä. Oh. Vitsi, mulla on joku vitsi tonni bloodia jäljellä. Joo. Onks tätä bloodbackia? On, mulla on yksi. Tässä. En oo ikinä näin mettässä tehnyt missionia tää Pantera. Siinä se on. Missä on meidän botit? Ammut toi. Viimeinen. Noin. Me tehtiin tää missioni. No vittu, mä tuun sinne, otetaan sieltä pyssyjä ja mennään myymään. Tässä on aatarokki punaisen. Eikä oo bensaa ollut. Ei Crash. Siitä otat vaan kaiken päälle. Mä kyllä tiedän, ei meidän tarvitse ottaa sitä kopteria. Ei meillä ole korjauskavaa nyt ja ei sillä kopterilla oikeastaan tee mitään. On se jo kopteri, mut mieluummin ottaisit semmosen kopterin, minkä saa lukkoon. Tässä on bändit kili sulle nyt sit. Mua ammuta. Mä kuvat. Mistä suunnasta ammuttiin ja kuka nyt ampuu? Ei oo tullu kuin yksi kilmessä, voisiko olla, että se oli botti, joka ton ampui? Me tapettiin kyllä kaikki botit, jotka tähän eventille spawnas, jos se on sit. Raketus tekee. Mä peittasin. Mulla se upposi. Sinne menee. Missä se äijä on? Siinä se on kyydissä vittu. Se muuttui sukellusveneeksi. Kudunk! Sinne meni vittu. Osu ja uppas. Tapoin tossa äsken pari äijää. Ajoivat saatana tommosella DSHKM offroadilla Selenoa kohti tietä pitkin. Mä olin bensa-asemalla just tankkaamassa. Mäkin tapoin pari äijää autosta. Ja mä luulin, että mä tapoin enemmän kuin yhden äijä. Ei täällä ollut enemmän kuin yksi. En, mä olen sillä pikkusen rakennuksen sisällä, ovet kiinni. Joo, mä näin se. Tuolla se menee.
Juoksee tuolla toisella puolella sitä. Onko se vielä siellä sisällä? Nyt se on siellä norttipäädyssä. Saako joku sotti jos me menee hämyistä? Mä äsken näin sen käden, se on ihan siinä no tässä meidän puolimmaisessa kulmassa. Makoilee siinä sen seinän takana. Pitäisikö minun vähän ruiskuttaa sinne? Ammuin. Steady aim. Ammutaan nyt vielä varmuuden vuoksi. Se kuoli. Olikohan se sama äijä? Mä menen luuttaamaan sitä ekaa jätkää, kenet mä ammuin. Se ampuu sieltä vitun peissin päältä, se jätkä. En minä siis näe edes mitään peissiä. Se on sen punaisen tiilirakennuksen vieressä rakennettu pelaajapeissi. Me kumminkin kuolin sinne auton taakse, että se ei välttämättä tiedä, että kuolinko mie. Ja tuo on kyllä aika vitu homoa, että tommonen oma beissi vittu keskellä staria, mistä se vittu sniputtaa porukkaa. Mä ammuin sitä kans tosta äsken aika paljon. Siis mä ammuin 3 burstia, mut se oli ikkunan läpi, niin mä en nähnyt osumia. Hemmetin pelkurit. Mä tiedän, että tää Cernus on joku, mut vittu ne piilottelee hyvin. Täällä on kommoneita. Steady aim. Jep. Ne botit todennäköisesti. En tiedä, mun mielestä joku ampui haulikolla siinä. Vois käydä Devil's Castle.